No, tämä innostus on mulle tosi tärkeä teema. Et etenkin nyt, kun on hankalampaa ja Suomi on ollut taantumassa jo pitkään, niin etenkin esimiesten ja kaikkien pitää miettiä aika paljon sitä, että miten me voidaan niin kuin parantaa meidän työolosuhteita ja miten me voidaan niin kuin motivoida kollegaa niin, että me pärjätään ylipäätään. Ja nythän on ihan Nobel-tasolla todettu, että innostus on tärkeä, hyvin tärkeä elementti menestykseen ja itse asiassa on tärkein kansantaloudellinen asia, mihin me kaikki voidaan vaikuttaa. Ja sitä on tutkittu, että se ei ole enää mitään puunhalailua, vaan on ihan selkeitä tekniikoita ja tapoja ajatella. Että voidaan kehittää tämmöinen innostuksen taito. Mä oon siitä itse hirveän innoissani ja tutkinut sitä aina, koska mulla on ollut aina luovia organisaatioita johdettavana. Ja mä oon hyvin niin kuin vastuuntuntoinen siinä, että mä ymmärrän, että se organisaatio ei pääse eteenpäin ja ihmiset ei pysty kehittämään itseään, jos he ei saa mahdollisuutta onnistua. Ja sen niin kuin positiivisen ajattelun ja niiden myönteisten vahvuuksien nopea tunnistaminen ja niiden sitten vahvistaminen on jokaisen esimiehen niin kuin päätehtävä.